Jeremia oli mies, joka puhui Jumalalta saamiaan sanoja Juudan kansalle. Jeremia ei saavuttanut kansan suosiota profetoimisellaan, koska kansa oli kääntänyt selkänsä Jumalalle. Myös kotiväkesi ja omat veljesi ovat petollisia sinua kohtaan. Hekin huutavat täyttä kurkkua selkäsi takana. Älä usko heitä, vaikka he puhuvat sinulle ystävällisesti. Jeremia kohtasi paljon vastustusta. Jeremiaa yritettiin nujertaa sanoilla ja myöskin fyysisillä keinoilla. Jeremian kotipaikkakunnan miehet suunnitteli Jeremian tappamista. Mutta Jumala paljasti sen suunnitelman Jeremialle ja suojeli Jeremiaa ja määräsi tulevan rangaistuksen näille juonittelijoille. Sen jälkeen, kun Jeremia oli profetoinut Jerusalemin temppelin esipihalla, niin papit, profeetat ja kansa otti Jeremiaan yhdessä kiinni ja julistivat Jeremialle kuolemantuomion. Mutta sitten tuli jotain henkilöitä, jotka puolusti Jeremiaa ja Jeremia vapautettiin. Jotkut sanoivat, tulkaa, lyödään Jeremia sanoilla. Ei meidän tarvitse kuunnella hänen puheitaan. Pappi Pashhur löi Jeremiaa ja laittoi Jeremian jalkapuuhun. Jeremia lyötiin ja Jeremia laitettiin vankeuteen kirjuri Joonatanin taloon pitkäksi aikaa. Sitten kuningas Sidkia siirsi Jeremian parempaan paikkaan, eli päävartion pihaan vangiksi. Ja Jeremialle annettiin siellä leipäpäivässä niin kauan, kunnes kaikki leipä oli loppunut Jerusalemista silloin piirityksen aikana. Jeremia laitettiin vankilan pihassa olevaan vesisäiliöön. Siellä ei ollut silloin vettä, vaan pelkkää liejua, ja Jeremia vajosi sinne liejuun. Mutta sitten kuusilainen hoviherra puhui kuninkaalle ja sai luvan nostaa Jeremian pois sieltä vesisäiliöstä ennen kuin Jeremia kuoli sinne. Ja sitten Jeremia jäi taas vankina sinne päävartion pihaan siihen päivään saakka, jona Jerusalem vallotettiin. No miten tämä kaikki tämmöinen huono kohtelu sitten vaikutti Jeremiaan? Lopettiko Jeremia sitten profetoimisen sen takia, että hänelle tehtiin kaikkia tämmöisiä asioita? Ei lopettanut, vaan Jeremia jatko ja jopa heti suoraan niillekin ihmisille jatko profetoimista, jotka oli piinannut Jeremiaa. Mutta ei Jeremia silti ollut hyvillä mielin siitä kutsumuksestaan. Jeremia valitti Jumalalle. Minä olen ollut naurun aiheena kaiket päivät. Kaikki pilkkaavat minua. Sillä niin usein kun minä puhun, minun täytyy huutaa, kuuluttaa väkivaltaa ja sortoa. Herran sana on tuonut minulle häväistystä ja alituista pilkkaa. Niinpä minä sanoin, en tahdon muistella Jumalaa, enkä enää puhua hänen nimessään. Mutta sisälläni oli kuin polttava tuli. Väsyksiin asti minä koitin sitä pidättää, mutta en voinut. Kaikki ystävänikin tarkkaavat, milloin kompastuisin. Mutta Herra on minun kanssani kuin vahva sankari. Sen tähden vainoajani kompastuvat, eivätkä mahda mitään. He saavat osakseen suuren häpeän, koska heillä ei ole ymmärrystä. Ikuisen pilkan, joka ei unohdu. Jumala pelastaa köyhän pahantekijöiden käsistä. Eli tässä kohtaa Jeremia halusi lopettaa profeetan uransa, mutta ei voinut. Siitä kaikesta huonosta kohtelusta huolimatta Jeremia tiesi sen, että Jumala on hänen kanssaan ja että lopulta paha saa palkkansa ja myöskin, että hyvä saa palkkansa, koska Jumala on oikeudenmukainen. No sitten kun Jerusalem vallotettiin, niin tämä Babylonin kuningas Nebukadnessar käski pitää hyvää huolta Jeremiasta. Jeremia sai vapauden valita, että haluaako hän lähteä sinne Babylonin, jossa Jeremiasta pidettäisiin hyvää huolta, vai haluaako jäädä sitten sinne Juudaan, jossa saa liikkua vapaasti minne haluaa. Jeremia päätti jäädä sinne Juudaan. Uh-oh.